75, 65.
89, 86. Good.
24 ja 83. Thank you.
pahastunut, kun sanoin, kun ompelukoneeksi on käyntiä, niin kyllä se ilkeä on, mutta aika hiljaa niin kuitenkin. 8163. Thank you.
nykypäivänä on aika aika roivaa tää vaihtoehto. Tässä sitten on semmoinen järjestys, että otetaan tänne ylös vain kolme parasta, mutta toki kaikki luetaan, mikä oli tilanne. Vielä 3500. Eli tosiaan siinä oli viidentenä Kalle Ranta, 51.30. Aplodia. Neljäs Juha Ylinen, 58.67. Kolmantena, ja tänne ylös nousee Ville Ranta, 86.85. Toinen palkinto, Timo Naaranoja, 93.89. Timo tulee sieltä, kyllä. Joo, ja Timo tulee siihen tokalle pallille. Ja voittaja Jouni Pirttiniemi, 99.27. Voitto meni virroille. Melkein full pull, mutta ei aivan. Ja aplodit 3500 sarja voitolle. Samalla tuo 13 000 sarja tuolla etenee ratkaisuunsa. Kiitoksia, arvon miehet, ja mennään eteenpäin vetoluokkaan 4500. 4500 kiloa. Se oli kolme osanottajaa ja voittaja Mikko Honkajoki, 64.24. Mikko Honkajoki, anteeksi, kolmas Mikko Honkajoki, 64.24. On voittaja, hänkin on, kun pääsee palkintopallille. Ja palkintoja voittaa. Samalla tuolla kilpailu etenee. Toisena Jouni Pirttiniemi, 72.86. Jouni putsaa isosti palkintopöytää täällä. Ja voittaja Juha Kokko, 99 metriä tasan. Juha Kokko, onneksi olkoon. Ja aplodit 4500 sarjan voittajalle. Hienoja suorituksia, ilo juontaa niitä. Kiitos miehet. Ja sitten pikkuhiljaa mennään eteenpäin. Vetoluokka 6000, jossa oli tosi kova kisa myös tietenkin, niin kuin näissä kaikissa. Vetoluokka alle 6000. Ja tosiaan kolme parasta tulee paikalle, että
kuusi tässä on nimeä. Kuudentena Mikko Levä, 73-50. Aplodit. Viidentenä Reijo Keskinen, 78-27. Neljäntenä Jouni Kulovuori, 80-05. Siinä oli Pälkäneen miehet, kovat välien selvittely. Sitten kolmas, Juha-Matti Talvio. Ole hyvä, tule tänne palkintopallille. 81-48. Sieltä löytyy mies. Tämähän on semmoinen aika perinteinen kokoluokka, niin kuin jo noissa maataloustraktoreissakin. Varmaan jos omalla massikallakin tulisi, niin se olisi tämän luokan kone sitten, todennäköisesti. Toinen palkinto, Ilkka, ja toinen sija, Ilkka Huhtala, 83-59. 83-59. Ja voittaja Raimo Kärki, 90-08. Hyvä Raimo! Ei mennyt voitto kovin kauas. Ja tuolla jännitys tiivistyy myös tuolla radalla. Pikku hiljaa. Ja aplodit 6000 sarjan voittajille. Menestyjille. Onnea kovasti. Ja vielä meillä on yksi sarja ainakin, mikä on selvittämättä. Tuolla on yksi kesken, eli 9000 kiloa. Siinä oli erittäin suosittu sarja. Henri Soikka, 80-18, aplodit. Seitsemäs Matti Paavilainen, 82-86. Kuudes Arttu Airaksinen, 84-72. Viides Hannes Täyrönen, 92-73, oli varmaan nuorin osanottaja tässä sarjassa, aplodit sille. Neljäs Jussi Valkeajoki, 89-49. Ja sitten kolmen kärki, kolmantena Sami Laurila, 90-21. Taitaa olla muuten tuolla kisaamassa, vai kuinka siinä kävi? Onkohan Sami Laurila paikalla? Joo, se taitaa, ei nyt, mutta saadaan ehkä tässä sitten vähän myöhemmin palkinto noudattua tai toimitettua hänelle. Ja sitten toisena Juhani Jyrkinen, 96-70. Ei taida olla se, hänkään on paikalla. Tehdäänpä sillä, että odotellaan vähän aikaa, koska Ei odota vielä tätä, kun tää on kesken toi toinen luokka, niin siellä Tuomas Lättikin on paikalla siellä, niin nää kaksi viimeistä luokkaa ihan hetken päästä, kun toi saadaan selväksi, niin ei oo kaikki paikalla tossa ysitonnisessa, niin toimitaan näin. Sitten vaan raamikkaat miehet tohon sille reunalle siihen. Toinen palkinto Juhani Jyrkinen, 96-70. Juhani Jyrkinen, 96-70. Sieltä löytyy. Petri, se öljypä niitä siihen näytöön. Ja voittaja Tuomas Lätti, 103-41. 103-41. Komea veto tässäkin sarjassa. Aplodit tälle 9 tonnin sarjan voittaja kolmikolle. Ja valokuvata saa. Ja jakaa saa somessa. Onnea teille. Ja sitten vielä yksi sarja. Päästään pikkuhiljaa. Ja sitten vielä yksi sarja. Uudet päivittyneet tiedot. Tässä on tosiaan neljä osanottajaa. Ja neljäs oli Eero Santahuhta, 63-86. Aplodit Eerolle. Ja kolme ensimmäistä. Teemu Vesa. Kolmas palkinto, 70-74. Toinen palkinto, Aleksi Vuorinen, 71-98. Ja voittaja Tuomas Lätti, 73-95. On miehetkin raamikkaita ja komeita ja oli koneetkin isoja tässä isossa sarjassa. Toinen pykälä ja toinen pykälä. Ja toinen paita.
sieltä kun Tuomas voittajakin päästään, niin päästään vielä viimeinen valokuvien otto tilanne tästä. Hyvä taisi erota. Kuninkuusluokan 13 000 kiloa, kolme parasta. Kiitoksia hyvät herrat. Hyvää syksyn jatkoa ja kiitoksia kaikille. Tämä tilaisuus on päättynyt. Kiitoksia. Mahdollisesti nähdään ensi vuonna tai joskus toisten näissä merkeissä. Kuka tietää?